hyppää ensimmäiset ja sieltä tulee toinen hyppäämällä, kuten nähdään siitä pienen eron saa, kun hyppää molemmat yli, mutta aina siinä pienen riski on. Totti, sinä näet ne numerot, ketä siinä on ajamassa. Mulla ei ole se lista tässä, niin kerrotko siitä ajajista? 48 on Ruotsin Mikael Persson Usaberilla ja sitten 53 Jiri Leino. Suomi TM tässä parissa parasta aikaa tuolla radalla. Pikkasen toisella kierroksella ensimmäisellä tukeilla ohjelmaa, mutta siihen mennessä tämä ruotsalainen Mikael Persson on kyllä vetänyt Suomen Jiri Leinoon nyt jo jonkun verrankin tuota etumatkaa. Ruotsalaiskaksikko Sandstedt Poulsen siis numerolla 42 ja Sandstedt 43. Ruotsin poikien yhteenotossa alkumetreillä Anton Sandstedt etenee sen verran ripeämmin, että vie tuossa ylikulkusillan alituksen kohdalla sitten tätä paria jo aika selkeästi. Valitettavasti emme pystynyt sitten teille ihan livenä tuolta noita pätkän aikoja kertomaan ihan reaaliaikaista tulospalvelua meille ei tässä vaiheessa vielä tänne ole saatu. Toivottavasti huomiselle saadaan sitten noille täällä ajettaville pätkille, että saataisiin heti. Mutta nyt voidaan sen verran jo kertoa, että kun 7 ajajalle on saatu ajat tältä pätkältä, nopein tähän mennessä ollut numero 648 Ruotsin Mikael Persson 2.04, Aleksi Jukola 2.10.53 ja kolmantena tässä vaiheessa, kelle ajat on ilmestyneet, on Joni Kaivolainen ja puolestaan sitten täällä jo hetken aikaa ollut. Eiku kuusiksi Kaivolaisen aika 20.99, eli on jäänyt vaan tuollaiset reilut 0,4 sekuntia Aleksi Jukola. Korjaan 14, tää edelleen hämää, kun meillä on turhaa, mutta numero 14 ja numero 28. Ja 14 on Lars Löfgren Ruotsista Usaberilla. Tällä hetkellä Karvan jäljessä numeroon 28, joka on Michele Marcellini Husqvarnalla ja Italia kaveri, eli nyt ei suomalaisia radalla nähdä, mutta katsotaanpa kuinka Vaun vastaa maaottelu Italia kautta Ruotsia. Taitaa tässä maaottelussa Italian poika mennä tällä hetkellä kärjessä. Katsotaanpas, nyt taisi tulla sitten jo
tuonne tulospalveluun pari ajat, eli tuo ruotsalaispari Mikael Persson muuten kellotti sitten tälle pätkälle 2:4:16 lukemin. Verkar som att det är Mikael Persson som har bästa tiden hittills här, Olle. Pratar ju om han i högtalaren i alla fall. Näin mennään. Parissa. Sekoittaisi me välillä sanotaan 619 ja 19 näin se tämä tulee, koska meillä toistumaperissa lukee numero 19, virallisessa tulossa 619 ja pyörissä lukee pelkkä 19, mutta toivottavasti hyvä yleisö pysytte kärryllä siitä, mitä me kaksi täällä koitetaan kopissa teille selottaa. Nyt on tasainen pari, mennään todella lujaa tuonne alitussillan luokse. Erot ovat tähän mennessä aivan olemattomat. Suomalaisia ei tässä lähdössä ole. Ja sitten kun siirrytään tuonne E2, E1 ja E3 luokkaan, on sitten mielenkiintoinen seurata paljonko ajat heittävään, kun nyt mennään karvan yli 2 minuutin tämä Super EK, että kuinka sitten nämä MM-miehet voittavat paljon eroa tulee näihin, vai tuleeko lopulta näihin nuorisokuskien suurikaan ero? Niin kuin näette, hyvin tiukkaa on, ihan samassa kurvissa mennään. Nyt numero 19 pikkusen siinä kivikossa kämmelsi, mutta ei mitään, toinen kierros jäljellä. Kaikki on vielä mahdollista, kyllä tiukaksi menee. Brussi Hondalla ja toisena siellä on numero 6. Börjesson Ruotsista Husaperilla, ja niin sillä vähän näyttää, että Husaperi siellä ensimmäiseksi kärkeen on mennyt, mutta tämä on vasta ensimmäinen mutka, tiukkaa tekee, katsotaan kun päästään ensimmäisen kerran tuohon kivikkoon, että mikä sitten ero on. Nikolo Brussi on sen verran paljon kierrellyt meillekin, ja hän on jättänyt välistä ainoastaan Etelä-Amerikan turneen siellä heti kauden aluksi. 7. sija tällä hetkellä Youth Cupin yhteispisteessä tällä Nikolo Brussilla tällä hetkellä, ja Björnssonin sarja samaa tasoa suurin piirtein hänellä. Siellä tosiaan nuo Etelä-Amerikan turneen 2 kisaa, niitä hän ei ajanut, mutta 10. sija 50 pisteellä tällä hetkellä Youth Cupin sarjataulussa. Nikolo Brussi 59 pinnaa tällä hetkellä. Eli näin ollen
aletaan tulla sitten pikkuhiljaa tässä Enduro Youth-luokassa Youth Cupin pistetilanteen kärkikympin puolelle. Ja kyllä tässä erässä näyttää se, että ruotsalainen italialainen päihittää on sillä sen verran eroa, ellei nyt Musaberi-kuljettaja pientä virhettä loppupätkällä tee, niin kyllähän tämän erän voiton vie, mutta kuten jo moneen kertaan sanottu, niin muutaman sekunnin ero tässä pätkässähän ei paljon tunnu siitä, että tämän pätkän tulokset kun siirretään tuonne huomiseen ja huomenna pitkä päivä edessä. Eli vielä sekunnin 2-3 erot, niin ne on helposti kirittelyssä kiinni. Eli kuten sanottu, niin tämmöisellä pätkällä voi niin paljon menettää kuin paljon voittaa. Tämähän on toiseksi viimeinen pari nyt Enduro-luokan ajat ja siinä viimeinen parissa starttaa sitten sarjan kärkikilpailija. No niin, Enduro Junior-luokassa seuraava pari sitten uunista ulos, numero 26. Matias Savo, Suomi ja Jämsä, Kawasaki ja sitten 15 numerolla Niklas Persson, Ruotsi, Musaberi. Matias Savolla, oliko tää nyt sitten uran 3. vai 4. Enduro-kilpailu? Tässä suosta hirveän paljon noita kansallisen tason kisoja tahkoamaan. Olisiko 3. kisa vai 4. Enduroa menossa ja ei kun MM:iin vetämään. Matias Savo tällä hetkellä siitä ajosuunnassa vasemman puolesta kaistaa ja Matiaksen puolesta numero 11 Ruotsin Niklas Persson. Aika tasatahtiin. Sieltä on tultu sitten nämä alkumetrit ruotsalaisen Perssonin ja Suomen ja Jämsän seudun moottorikerhon Matias Savon toimesta. Matiasta muuten pikasee näin tuossa kisakeskuksessa jokunen tunti sitten ja ihan nauravaiselta siellä nuori mies näytti, mutta kyllä vähän tunnusti, että pikkusen alkaa jo jännittää. Ja tiukaksi menee. Kyllä vähän vaikuttaa siltä, että tässä Ruotsi-Suomen maattelussa tässä erässä käydään heikosti. Vähän on tällä kohtaa ainakin Matias Savon jäljellä. Toki tuossa on vielä toinen kertaalleen käytävä. Kaikki on vielä mahdollista. Nyt on muutaman 10 metrin, 15 metriä on Savon jäljessä, mutta nyt hänellä on toki tietysti toi sisärata tässä kurvissa. Tiukaksi menee. Niin kuin sanoin, niin se oli rata, niin nyt taas näyttää siltä, että Matias Savo on vähän kärjessä nyt kunnolla. Hyvältä näyttää ja näin sitä käy. Onneksi olkoon ja siinä Matias Savo ottaa tämän erän voiton. Ruotsin nuorella miehellä hiukan ongelmia siinä viimeisessä kivikkomutkassa ja näin. Matias Savo. Linus Paas, Ruotsi. Linus Paas myös KTM:llä.
Ruotsi Beta. Näin nopeasti katsotaan, että näitäkin joutuu kahdesta eri listasta, toisesta numerosta ja toisesta nimestä. Ja jos meillä täällä Totin kanssa sattuu pieniä virheitä, että sattuu pyörät taikka numerot taikka nimet menee vähän sikin sokin, niin älkää heti meitä kilpailun päätteeksi ampuko. Nimittäin täällä on paperi ja mökki täynnä ja niistä koitetaan kiippassa saada selvää, että kuka missäkin ajaa. Ja numerolla tämmöistä täällä välillä on, mutta me koitetaan tehdä kuitenkin parhaan. Joo, vähän samasta hengessä mennään kuin Suomen olympialaiskisojen joukkue. Teemme parhaamme, mikä riittää. Tämmöistä meininkiä nyt siis baanalla Ruotsin Robert Farström numero 99 ja hänellä numero 74 Roman Mario Espanja. Taitaa vielä Roman Mario olla hiukan edellä tällä hetkellä ruotsalaista kilpakumppaniaan. Aika tasoihin tää pari ainakin nyt näyttäisi toisella kierroksella tyrkkäävän. Kyllä tässä kun tuossa sillan kohdalla ovat yhtä aikaa, niin on mahdoton sanoa vielä kumpi voitosta menee sen takia, kun toinen saa ihan mutkan tähän loppukaarteen sieltä on kuluttua ja toinen sitten täällä taas ulkomutkan täällä ylhäällä. On vielä äkkiä se erokarata purotaan kiinni. Eli vieläkään ei pysty kyllä sanomaan kumpi siinä kärjessä on, koska taas tässä tullaan toinen saa sisäradan. Tiukkaa mennään. Ja nyt on sitten ruotsalaisilla sisäkurvi, no siitä pääsee hän tosi nopeasti. Kyllä taitaa olla nyt niin, että ruotsalainen ei. Kyllä kävi näin, että Espanja tämän kerran voittaa todella tiukkaa. Enduro Junior-luokan lähtöjä on vielä kaiken kaikkiaan 5. Nyt me tehdään sieltä työn jakoa ja minä menen tonne sitten lähtöalueelle, jos sieltä saadaan näitä E1, E2, E3-luokan kuskia vielä sitten pikahaastatteluun juuri ennen starttia. Niin otin tänne antamaan teille tulospalvelua. Alexandre Guerreren johdolla mennään tässä parissa. Tällä hetkellä hän on hiukan vetänyt etumatkaa Ruotsin Johan Edlundiin ja siinä tuli heti startissa ranskalaisen jutuksi metri. Alexandre Guerreren sarjassa sijalla 10 tänne Suomeen ja Heinolaan saapuessa. Johan Edlund siellä 9. Eli taulukon mukaan luokittain tätä hommaa. Nyt numero 7 Ranskan Alexandre pitää ykköspaikkaa. Tuttu nimi muuten motorsportista tämä Guerreren. Tuolla Supermoton puolella Guerreren ja herroja on pärjännyt MM-tasolla varsin mukavasti. Siitä sitten minulla ei ole harmaita haisuakaan on tämä Enduro Junior luokana Alexandre Guerreren, mitä sukua näille Supermoton kärkipäässä vuosikausia keikkuneille ranskalaisille Guerrerelle. Mutta helppo olisi veikata, että samaa sukua ja neuvolassa ihan samalla Kaasarin neulalla rokotettu yksilö kyseessä. Viimeisiä metrejä numero 7 Alexandre Guerreren. Pikkasen on pientä horjumista siinä viimeisessä kivikkomutkassa, mikä on tämän testin toiseksi viimeinen mutka. Sieltä vielä se maalilinjalle. Alexandre Guerreren. Ja nyt ollaan sitten jo pikkuhiljaa kierrokselle. Siinä nähtiin sitten tämän kisan viikonlopun ensimmäinen kunnon lippa. Siellä keräillään sitten hetken aikaa happea keuhkoihin. Näin se meni Eduardo D'Ambrosiolla. Lähti pelit
käsistä ja mitähän tossa äsken olikaan juttua siitä, että vähän sama homma kuin rallissa näillä nyt ei hyvä seuraa, kun pelit lähti ihan pystyyn vajaaksihan se jäi ja siitä sitten tongan yli. Jaha, joudutaan ottamaan vielä sitten kaverikin siellä seiskunnan. Eteen kaatunut kilpailija jää sinne makoilemaan radalle ja siellähän on sitten tietenkin Alexander Rockwell, Ison-Britannian nuori mies ihmeessä, että mitäs tässä nyt tehdään. Toimitsijat pysäyttää hänet tuonne pätkälle ja tietenkin Alun mukaan. Syöttö on kovempaa. Alexander Rockwellin pari, Italian Edoardo Di Ambrosio on siellä talutettu sitten jatkotutkimuksiin. Onneksi siellä italialaisessa nuori mies kuitenkin ainakin näytti ihan suht kohta nopeasti tointumaan siitä ainakin istuma-asentoon ja vastaili varmaan eurooppalaisin murtein suurempia toivottavasti hänelle tuossa tilanteessa sitten tapahtunut, mutta Alexander Rockwell joutuu tuossa johtuen tämän pätkän ja näin Rockwell tykkää tuota uudestaan ja näistä tilanteesta johtuen sinne alkaa sitten kertyä tuota jonoa melkoisesti tuonne pätkän lähtöpäähän kilpailijoita. Siellä odottelevat Moroni sarja vitosena 112 pinnaa, Guerrero ihan tiukasti 106 paikalla tänne Heinolan kisaan. Molemmat tyrkkäävät KTM:llä. Ja tasaista on sarjan vitosen ja kutosen vääntö ja tosiaan sarjapisteissä tällä kaksikolla tuo ero tuolla pisteissä vain pinnaa ennessä Heinolan. Siellä käydään italialaisen ja espanjalaisen kamppailua tiukasti ja varmasti nuoret miehet, jos ei muuta, niin vähän psykologisella tasolla hakee sitten asetelmia siihen huomiseen päivään, kun tosiaan sarjan vitosen kutospaikoilla eroa ennen tätä hienoa viikonloppua ja aika paljon kivempi tänä iltana pistää se pää sinne tyynyyn ja käydä nukkumaan, jos on saanut kaverista edes pienen henkisen yliotteen nipistämällä supertestillä kaveria nopeammin. No siis siellä on sitten Victor Guerrerolla, ei ollutkaan Guerrero, vaan Rudy Moroni, jolla oli pikkuinen tilanne tuossa toisen kierroksen alussa tukeilla. Pienet takakorkeet, mutta ei mitään sen ihmeempää siitä. Ei läheskään niin kuin tuo italialainen edellisen parissa, joka sen verran tutti itseään, että ainakin tässä on päässyt. Tää menee kyllä sitten ihan loppukirikamppailuun tällä kertaa. Tämä pari, Rudy Moroni, Victor Guerrero sisään mutkan puolesta. Viimeinen pari sarjan kärkikaksikko Enduro Junior luokkaa siellä. Italia KTM ja hänen parinaan Mattias Bellino, Ranska Usaberi, sarjan kärkipari. Bellinolla 229 pistettä sarjakärjessä, Mantsi sarja kakkosena 178. Tänne Heinolaan tämän luokan kärkikaksikko nyt siis perjantai-illan supertestillä matkassa. Matias Bellinolla tuo peräti 51 pisteen etumatka sarjatilanteessa ennen tätä Heinolan osakilpailua.
Ja Bellino on edellä, kun lähdetään kiertämään toista kierrosta. Varmasti Bellino luulisi ainakin, että ranskalaisnuorukainen ottaa aika lailla varman päälle nyt sitten ainakin tämän supertestin, koska hänellä tosiaan tuo mahtava peräti 51 pisteen etumatka tuossa sarjataulukossa, ja näin ollen aika lailla varmistellenkin ranskalaisnuorukainen saa sarjan 4 viimeistä kisapäivää. Eli Suomen ja Ranskan kisat ajalla, ja tämä supertesti kun lasketaan sitten mukaan noin lauantaina aikoihin, niin hyvinkin paljon on hävittävää Saksan kärjellä tässä mahdollisesti, mutta voitettavaa sen verran vähän, että varman päälle tullaan, mutta tyrkkään eleettömästi siinä Matias Bellino tyrkkää kohti ajanottolinjaa. Siinä Rakkaan Super EK, hyvä, mitä on kommentti EK? Mitä? Ihan hieno pätkä. Hyvä, ei muuta kuin onnea huomiselle päivälle. Ja näin maanalla sitten seuraava pari numero 15, Ruotsin Henrik Lindholm ja 41 Suomen Roni Nikander. Molemmat KTM:llä. Ruotsalaiskilpailijalla ehkä aavistuksen verran, no kun nämä kaistat hiukan vaihtelee ja vuorotellen antaa etua toiselle ja toiselle, vaikea sanoa. Mennään. Kyllä Nikander siellä Suomi-Ruotsi maaottelussa pitää sinivalkoisia värejä komeasti tällä hetkellä yllä. Roni Nikander siis numero 41 ja hänen parinaan numero 15 Ruotsin Henrik Lindholm. Henrik Lindholm. On pieni etumatka, mutta Nikanderilla taas sitten seuraavaan tuohon kivikkomutkaan sisämutkan etu. Siinä taitaa Nikander pikkasen ottaa kiinni. Numero 41 Roni Nikander. Jaha, mitä ruotsalaispilotti sammuttaa sinne viimeiseen mutkaan. Nikander saa pikkasen etumatkaa. Fick någon motorstopp. Ja näin mennään sitten tässä parissa Nikander ja ruotsalaista kanssa kilpailijana hänellä siellä sitten numero 15 Henrik Lindholm, ja kyllä tämän Suomi Ron Nikander, onneksi olkoon erävoitos. Ruotsi-Suomen maat olotettiin voitto. Mitä pikakommentti pätkästä? No tosi liukas oli, että ei ole paljon pitoja ja vähän ajo oli tappaa, mutta tästä on hyvä lähteä huomiseen. Hieno. Ensimmäinen kierros oli vähän hitaampi, sitten ruotsalaisella pieni kämmi ja sulta upea voitto tästä edestä. Mikä on huomisen fiilis, miltä näyttää huomisen pätkä? Näyttää hyvältä, että ei muuta kuin Ei muuta kuin kaiken yleisön puolesta hyvää onnea huomisen kisaan. Liikkeellä seuraava pari numero 13 Ruotsin Honda numero 17 Goncalo Reis Portugali Gas. Ja mennään muuten tosi tasaväkisesti tässä ruotsalais-portugalilais-väännössä. Numero 17 siis Portugalin Reis, Goncalo Reis ja numero 13 Ruotsi. Todella tasaväkistä kamppailua nyt kun mennään toisen kierroksen aluksi. Tuo ensimmäinen sektori tuosta ja sen jälkeen kiipeillään mäkeä ylös tuohon uudelle motocross-radan.
ajamansa päivät voittanut. 2-0 päivää hänellä siellä sarjassa 200 pistettä. Tosiaankin sarja kakkosena. Vain 5 pistettä Rodrik Kainia enemmän on Remeksellä koossa, joten tärkeintä Remekselle oli se, että tänä viikon loppuna sitten hän pystyisi pitämään Rodrik Kainin kumppanakin päivänä takana ja siitä vähän lisää etua sitten kauden viimeiseen kisaan. Supertesti ainakin alkaa vauhdikkaasti. Antoine Meo seurailee siinä Remeksen ja mikä tilanne tuossa crossiradan ylikulkusillan jälkeisellä hyppyrillä. Siellä Remeksellä molemmat jalat aivan irti tapeelta kaukana pyörästä, molemmat jalat sitten jo todellakin, mutta kyllä Remeso saa sitten pelit takaisin tonttiin suhteellisen turvallisesti ilman mitään sen suurempia ongelmia ja matka jatkuu. Siinä olisi ollut kyllä sitten ainekset vaikka mihin, mutta mitä tapahtuu Remekselle? Nyt jotain ongelmia Remeksellä. Hän joutuu hirveästi hidastamaan. Antoine Meo menee karkuun ihan selvästi. Nyt on Remeksellä valitettavasti jotain probleemaa tuossa crossiradan ylikulkusillan jälkeisessä hyppyrissä, jossa Remeksellä tosiaankin oli sitten lähteä pelit käsistä aivan totaalisesti saadaan mieltä pikaiset kommentit sitten maaliintulon jälkeen, jos ei ole jo kauhean kiire huoltoon. Antoine Meo vie ainakin nyt sitten tämän parin sitten aivan selkeästi nimiinsä. Ei ole mitään vakavaa, on viety ambulanssilla sairaalaan, mutta ei mitään sen suurempaa, että lääkärin tarkastus edessä ja sairaalan reissu, mutta ei mitään hengenvaarallista, sen verran tiesivät ensiapuhenkilökunta kertoa, eli siinä suhteessa kaikki hyvin. Ja näin sitten seuraava pari Vaanalla siellä matkassa numero 11 San Francisco Yamaha ja hänen parinaan sitten numero 8 Vogel Hollanti Isabel. Tässä mennään nyt sitten belgialais-hollantilaismähtöä, paremminkin motocross-maina tunnetut kansallisuudet, tai näiden motocross on valtioiden edustajia kyseessä. Ja Hans Vogel pistää sitten pelit tuollaiseen horisontaaliseen asentoon tuossa päällä. Pikku lippa, ei siinä mitään se ihmeempiä, matka jatkuu, mutta Belgian Goblet pääsee siinä kyllä sitten karkaamaan jonkun verrankin. Belgian mies piiskaa kaksitahti Yamahaa ja Vogelsilla puolestaan allaan nelitahtinen Usaberi. Saataisiin kohta tulospalveluun sitten päivittymään tuota E1-luokkaa viimeisiäkin kilpailijoita. Mutta eipä täällä ainakaan vielä Meon ja Remeksen aikoja sitten valitettavasti näy. Matti Seistola joka tapauksessa edelleen tällä hetkellä Ranska KTM. Salvinihan on aikaisemmilta vuosilta tuttu Antti Pyrhösen kilpakumppani motocrossin MX3-luokan MM-sään, sen kummoisia riskejä. Kunhan sellaisen perusvarman suorituksen näpäyttää tähän KTM Supertestille, sitten on hyvä lähteä kohti huomiota päivää ja tavoittelemaan kuinka monetta henkilökohtaista maailmanmestaruutta. Salmisellahan on 14 pistettä takamatkaa johtavaan Melarin etiin. Välissä on Benito Guerrero vain 9 päästä Salmisesta.
Ja nyt Salminen puristaa siellä sitten kyllä selkeästi Ranskan kilpailijan eli Ivan Cervantesin edelleen. Cervantes kuitenkin hakee tiukasti ja väsää jopa pientä linkun tykkää tuolla hyppyreillä. Tollasta meininkiä nyt ei sitten enduro-miehiltä ihan joka päivä nähdäkään, mutta katsotaan sitten vieläkö Cervantes jonkinlaista linkkua hyppyreillä heittää. Ei ainakaan paljon tarvitse tuuletella, sillä Salminen oli aavistuksen edellä sitten tuosta mutkasta tuosta sitä kaistaa ottaa sen verran etua. Siinä pääsee kyllä nyt sitten tiukan eteen. Tullaan sitten tuohon loppuratkaisuun kivikkomutkaan. Salminen sisältää. Vähän on Salmisellakin pientä vauhdin tökkäämistä. Ja kyllä tästä parista näyttää käyvän. Aavistuksen nopeampi. Ai olis varmaan päälle ajatellen huolistakin saatu. On vähän alkukautta lankeutta. Ei ihan hyvä lepo ilman virheitä. Ja nyt on rentoilista lähteä huomisen kisaan. Tuossa aikaisemmin jo haastattelin sua, kun oli normaalit vaatteet päällä, niin olit kovin rento-oloinen silloinkin, mutta onko nyt jo Vähän normalisoituu kyllä. Joo, hienoa. Ei mitään, me lasketaan sun eteenpäin. Kiitoksia Juha. Ja hyvä yleisö, Juha Salminen kunnon aplodit ja onnetoitukset vuotiseen kilpailuun. Ei muuta kuin naru kireälle ja voitto kotiin. Näin tuolta alhaalta Juha Salminen ja sitten Paanalla jo E2-luokan MM-sarjan kärkikaksikko. Numero 4 Pierre-Alexandre René, Ranska, Husaberi. Ja hänen parinaan sarja kakkonen numero 96 Cristobal Guerrero, Espanja, OTM. Tuttu mies muun muassa MM Motocrossista Vantaalta vuodelta 2010. Se oli Pierre-Alexandre Renétin eli Pelan maailmanmestaruusvuosi. Kamppaili siitä mestaruudesta Pyrhösen kanssa. Pikestain Pyrhösen Bronssille hän maailmanmestariksi ja sen jälkeen René sitten vaihtoi lajia enduroon. Ja näin René on tulossa sitten kärjessä tästä parista ja tosiaan johtaa sarjaa pisteiden erolla Guerreroon ennen Heinolan viikonloppua. Tänä viikonloppuna haetaan niitä ratkaisuja tästä luokasta noiden mitaleiden suhteen oikein tiukasti. René siinä mielessä totta kai on tiukasti haluamassa sarjapisteitä. Heidän jälkeensä on vielä 3 paria sitten tulossa ja sen jälkeen pääsemme sitten tuohon All-Rightin juoksukisaan, jossa All-Right jakaa vähän lahjakortteja ja saadaan jännityksellä odottaa, että ilmestyykö se hemmo jostain esille. Euroopan pari numero 14. Knight, Iso-Britannia OTM ja Knighterin parina siellä numero 85. Aigar Leok Eesti TM. Leok pistää Mansa. Sitten niin siirtynyt Enduron puolelle. Kuten niin moni siinä tämän Enduro MM-sarjan kilpailijoista. Knight nyt näyttäisi kuitenkin viemään tällä hetkellä tätä peliä Leokin ennen ohjelman myötä. Leo tosiaan sarjan kolmosena ja David Knight Enduro MM-sarjalle joutuu kuitenkin ulkopuolella puolelle sinne kivikosta, mutta Knightillakin on vähän ongelmaa siellä. Näin, Leo nousee todella kaukaa Knightin takaa viimeinen puhta ja kääntää sitten ja varmaan toteaa vähän Knightille, että mites kävi? Kuin kävi? Pommiainen Jukki! Vähän on sen näköinen Aigarin meininki, että pikkasen on semmonen fiilis. Hei, kuin kävi? Näin, Aigar Leo nappaa kuitenkin päänahan David Knightilta ja heillä tosiaan tänä viikonloppuna jatkuu tuo MM-pronssikamppailu, jossa Knightilla pari pinnaa takamatkaa ja sitten illan pari ulos E3-luokan sarjan kärkikaksikko Christoph Lambertin, Ranska, Joachim Lundgren, Ruotsi, TM:llä ja Lundgren numero 3 Husaberilla. 3-luokan MM-sarjan kärkikaksikko käy tiukkaa vääntöä ensimmäisellä kierroksella. Lambertin
pieni etumatka Ruotsin Joakim Lundgreniin. Christoph Lambotin liikkeellä 2 tahti KTM:llä ja Joakim ruotsalaiskilpailijaa 2 tahti Usaberilla. Eli KTM:n isot 2 tahtikoneet on käytössä myöskin Usaberin 2 tahtipeleissä. Runkoratkaisusta ja muista osista sitten löytyy hyviä eroavaisuuksia. Oho, siellä on sitten montun pohjalla Lambotinilla mennä leveästi ja pystyy hiukan ottamaan kiinni. Kivikkomutka on jälleen ja ratkaisee loput tässäkin parissa. Tähän on molemmilla siinä ohjelmaa niin Lambotinilla kuin Lundgrenillakin. Lambotinhan on ajanut lähes voitosta voittoon 1-2 ja muuten voittoja koko kauden. Ja kyllä